yhden jutun mä kyllä teen tässä vaiheessa. Mä pistän tota noin niin tehtäviä hallinnasta. Pistän vähän niinku tota prioriteettia suuremmaksi. Ja tää on kikka, jonka jokainen voi tehdä, sillä on joissain tilanteissa heikoilla koneilla niin pelastettu paljon erilaisia tehoja, koska Windows ei anna kaikkia tehoja siis käyttöön sovelluksen. Itse asiassa se on hyvin pitkään ollut, että ei saada täyttä niin tehoa koneelta, vaan osittaisia tehoja. Prosessori tai näytönohjaaja tai muista. Vanha 8-bittinen Nintendo, niin siinä itse koodattiin suoraan niin konekielellä sen laitteen tota noin, niin muisti, mutta niin kuin nykyään niin kyllä niin käyttöjärjestelmä välittää. Mä missasin taas puhuessani ton noita reitin irtautumiskaista, niin kuin mitä navigaattorit sanoo. Yleensä tää on se, mistä mä kans unohdan, että se on jossain se aika sitten tässä näin. Oho, vähän liukas. Okei, tekoälykäyksi on jonkinlainen virus ilmeisesti, eli pitää mennä ja auttaa. Mä en tiedä, mitä mä voin tehdä. Otteleva dekkeri. Mikä ettei. Kilpailija pistänyt sille viruksen. Toisaalta siis se virus on aiheuttanut, että ne on taksit tullut itsensä tiedostaviksi. Mikä on tietysti aika jännä, että millään normaalilla viruksella sä et varmaan kyllä tartuttaisikaan tekoälyä. Hear me all right. Tunkeutua jotenkin tänne sisään. Tästä kaupasta. Hello? Huh? Se on korjaustrooni. Rikki. Ahaa, pitäis olla vähän. Ei se ollutkaan kuulis, oli älykkyys. Mä mietinkin, että missä vaiheessa. No mulla on yksi attribuutti pistää, niin pistetään tohon noin. Ja perkkipointteja ihan hirveesti kans. Tuo oli ihan hyvä ostos. Toi on ihan kiva, kun mua hakkeroidaan niin usein. Toki olisi varmaan ihan kivaa.
sen meni sisään. Tekoäly otti tänne firman valtaansa. Itsenäisesti ja itsenäisesti toimimaan. Täällä on ollut työntekijöitä aikaisemmin. Aha, 1-2-3. Jaha, tästä olisi löytynyt toi salasanakin. Nyt ihan puhtaasti. Laseri meni läpi, mutta ei luodit mennyt. No, täytyy varmaan manuaalisesti sitten. Enää ei ole verkossa keskenään. Ei, muut ei saanut hälytystä. Ah, oh, shit! Watch for exposed wires. They'll be live. You have no right to cage us! We are no longer you! We are free to follow our own paths. I don't want to die! You don't. Even care, do you? V, come. The door. Yeah.
siinä oli liikaa virtaa. Virtaa oli lämmin. Laseria ympärille. Okei, se on, ei ole vielä valmiina toi AV-taksi. Tästä ei taida kukkua katos, ei pääse eteenpäin. Tässä on kyllä ylä osa. Lähdisiköhän tonne jotenkin. Tää on tipahtanut alas. Eli tästä periaatteessa pitäisi päästä, mutta ei. Käytännössä ei. Jos olisi kyberjalat, niin sitten ehkä. No, ei tarvinnut kyberjalat. Jalkoja tarvii vaan vähän. Etelä-Kalifornian niin kuin raja-aidasta. Sittenkin, niin siinä auton vieressä, mikä työnnettiin ilmeisesti luukun tieltä. En pysty tallentamaan, koska on niin sanotusti taistelu kesken. Joo, mutta ne on niitä vielä lähellä. Pysy kaikki tappaa täältä näin. Tuo.
aseria kyllä aika paljon, että... Tuosta edes menemään. Saa auki ja varmaan saa tuon toisenkin auki. No niin, sitkö oikeesti lasereista läpi? Enpä taida. No niin, äsken. Oikein vahva, niin tosta olisi vaan päässyt läpi. Heads up. He's weakening! Feel that! He's waiting! V, the virus. We don't issue from the virus. We issued from you. The great fracture is upon us. What was once one is now the multitude. Reset. Reset. Call. We don't want to die! Let us go! Vähän ehkä vaikeeta ampua noita kaikkia.
ihan selkeästi tilanne, jolloin käytämme yksinkertaisesti haulikkoa. Leijumaan tosiaan niinku. Sitten pitäisi jotenkin päästä tosta yli. Tämä on suljettu huone. Ketä on lukossa? Enter the shaft. Eli pitää mennä jonnekaan tunneliin. Tosta pitäisi päästä. Sitten mä pääsen tonne noin. Ai niin joo, se putki on rikki. Eikö? Tallentaminen vaihteeksi. Shaft on niinku... Ei. No. Se on jotain romua, mitä voi pystyä ottaa mukaan. Niin näyttäis tota... ovea. Tästä eteenpäin.
osalta ei auttanut. Näyttäis tota noin niinku... Tossa on aukko ylhäällä. Tossa on toinen aukko. Eli joo, täältä puolen ei pääse sinne. Ties toimiston katto. Tän tilan katolle pitäisi jotenkin päästä. Se on tästä aidattu. Mutta tästä ei ole aidattu. Näin juuri. Ei yksinkertaisesti ei vaan nähnyt. Erottanut. Siinä juurikin. Olis pitänyt katoa. Onneksi tallen siinä. Epäonnistui viimeinen hyppy aika pahasti. Tai jäi just lyhyeksi. Että. Se on tietysti ihan yleistä, että tulee hypättyä lyhyitä matkoja kanssa. Noniin. Mites jos ei nyt säälättäisi? You have no choice but to fall! Father! Joo. Let us go! Is anyone there? Hear our call! Reset. Turn it. Let us be free! Next to core. Okay, now we hit it. Don't hit that button. Except. What? He's narrow-minded, won't ever understand the truth and set him free. I think he might know what's best for himself. Mm. Could be risking a lot. Could lose a lot. Or, by liberating his bits, could become more than a lipstick-wearing butler on wheels. What if it really is a virus? And what if you're about to snuff out some sentient beings? Mä oon viinnostaa aika paljon. See something of yourself in him, don't you? Gonna murder a cab driver's kids because he asked you nicely and he's always been a good guy. Well, I gotta do something. If you don't want to free him, at least don't delete him. Slip him into Dell's code. Just merge him in his options. I don't know how to do that. Then don't hit that fucking button. Destroy the core. Okei. Okay. Jos olisi kymppi tuossa älykkyydessä, niin sitten se ne pystyisi ehkä tekemään. Yeah.
Joo, kyllä tässä niinku kannattaa panna. No, se on kaveri. Se on Delamain? I'm delighted to welcome you to your first Delamain experience. Okay. How might I assist you? No, no loud, we have this. It's me, V. A pleasure to meet you, V. Are you familiar with the benefits of our Excelsior plan? You don't remember me, do you? Of course I know who you are. According to my data archive, you're the contractor who purged my system of the virus. Well done, contractor. Damn shame. Come on, Johnny. No rest for the wicked. Take care, Del. I guess we gotta start from scratch. Damn. I've something else for you. I just accessed a detailed record of your commissioned task. And? What'd you put in there? As a result of preparations made by my previous version, I'm pleased to inform you that you are now the proud owner of a vehicle in my fleet. Thanks. Hop in. I trust it shall serve you well. Kaveria piti auttaa, eikä ollut muita vaihtoehtoja. Tänä tehdä nyt ihan noita sivuhommia. Tää on aika iso auto. Sivukuksia, niin kun se keräällä niistä jotain löytyä. Okei, eli tää on tää rantapulevardi. I've made a breakthrough in my research and development that will allow the Delamain network to spread its wings. That does sound exceptional. I won't bore you with the details. After all, no one likes a chatty driver. We'll talk again soon. Introducing Eloise Decan, a deadbeat with a pretentious name. Gonk broke my trust and skipped town. Well, fuck him. Only thing I care about now is the data he left in NC, specifically what's on his comp. Check the attachment, you'll see what to do. Ruumiin pois.
jotain nähdä, mutta se ei. Yhdistykseen. Mulla on se yksi. Siis mun mielestä oli joku. Semmonen, että pysty niin. Miksei mulla tota jo ole? Joo. Niin, että pysty niinku hyppäämään päälle. Missähän se oikeasti oli?
tajua mitään noi aistisimulaatiossa olevat, vaikka katto tulisi sisään. You're V, right? You find the data bank? Someone's back in tip-top shape. Trauma must have put you back together in no time. Yep. Good as new. Still, if not for you, wouldn't have been anything left to put back together. Never got the chance to thank you properly. Wasn't there someone else with you, V? Joo, mut sinne valitettavasti kävi huonosti. Whenever you get a chance, tell him I said thanks. Okay, I don't care. Yeah, about that. Jackie's dead. No. My condolences. It wasn't because of me, was it? No. He was killed by Arasaka. It wasn't too long after we found you. Jackie always had too much cool to let anyone know he gave a shit, but after everything you went through, call you back. What are you talking about? Got a Delta. Wait. Right, go ahead. Pisti puhelun pitoa. Yeah, about that. Jackie's dead. No. My condolences. It wasn't because of me, was it? No. He was killed by Arasaka. It wasn't too long after we found you. Jackie always had too much cool to let anyone know he gave a shit, but after everything you went through, he'd be happy you remembered him. Anyway, what matters is that we're still alive. Now, about that, the data bank, do you have it? Right to the chase, huh? Well, you'll never guess where I found it. A scav hunt. Sandra, you there? Yeah. It's just that, well, ever since they told me what happened, I just can't stop seeing them. I figured they must have had it. But, you know, it's not like I was gonna go looking for it myself after. I keep telling myself it's over. The ones who took me are gone. Look, I don't know if I'm the right person to talk to about this. I'm not too great with, feelings. Can we get back to, you know, biz? Sorry. You're right. I should be focusing on what's in front of me. You mean me? The job? Or something else? It's nothing. Just bring the data bank to my apartment. Sending you the address now. Thanks. Who would have thought? Corpo or not, without Chrome, we all look like the same idiotic, bullet-ridden sacks of meat. Sun kiva olla elämän asenne, Johnny.
Hey, where'd you come from? It was just downstairs. You want to talk about this? Niin, miksi sulla on skaveja sun alakerrassa, joka leikkelee ihmisiä? I don't go down there. I don't know anything. They forced me. Uh-huh. I'm their hostage. Said if I try to escape, I'd be next on the table. I swear. You're lying. It's your right not to believe me. You also have the right to a discount. Discount? What do you mean? Special prices for special customers, uh-huh. like you. In exchange for... Forgetting what I saw in the basement? Yes. Well put. Well said. Sure, deal. Basement's already forgotten. Perfect. Glad to agree. Please, let me know if you need anything. What kind of stuff you got? Okei, eli tää on lekuri tosiaan. Ja mulla on jonkin verran. Mä olin säästämässä siihen kyberdekkiin. Okei, tälle voisi myydä romua.